tukena on. Kaikkee hauskaa täällä tehdään, tulkaa katsomaan. Haikit, leikit, voit sä kokea ne. Kilke, metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylinsä sulkee ja mukana kulkee kilke. Metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylinsä sulkee taas ja uudestaan. Uusia kavereita löysin. Muistot takataskussa on. Kohta lähtö edessä koittaa. Justina me tultiin, vielä mennäemme taas. No niin, nyt vähän eloa! Haikit, tulkaa katsomaan huiput, hetket, voit sä kokea ne. Kilke, metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylinsä sulkee ja mukana kulkee kilke. Metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylinsä sulkee taas ja uudestaan. Okei, kokeillaan vähän. Laulaa yhdessä. Hei kilke. Vielä vaan. Kilke. Metsässä kaikuu. Mistä se lähtee? Okei, kiitoksia. Toinen. Käy sanoo vaan. Me lähdetään sitten. Paljon tempoa. Noniin. Tosi upea näky lyhyessä kesämekossa. Mä hänet rantatiellä näin, ajo sataman päin, hän nousi satulaan. Pojat rannalla kulkevat ylpeinä, se naisia naurattaa. Aurinko selkää polttaa, jään sisältä sulattaa. On pitkä kuuma kesä, ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kesä, sen sain, se mullisti mun maailman. Sydän lujaa lyö, kun meidät ottaa yö, mennä toiseen kaupunkiin. Tori kierretään, radatäärätään, kites uppoon ivusiin. On pitkä kuuma kesä, ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kesä, en jää paikalleni. Aamujen raikas tuuli
Merenrantaan käveltiin. Purista mua lujaa, baby, pistä silmäs kiinni. Ouda tyttö tää maa, sun on se päästä päähän ajetaan. Mä tahdon nähdä kaiken ja jokaista rakastaa. On pitkä kuuma kesä ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kesä, se sai, se mullisti mun maailman. On pitkä kuuma kesä ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kesä, se sai. Pitkä kuuma kesä ja mä aion elää sen. Pitkä kuuma kesä, en jää. Michael Lennon, en nyt jää. Hyviltä Kilke! Good evening, Kilke! Hope you're having a great time and hope you've enjoyed the camp as much as we've had. My name is Emma and this is Hugo. And here in this backpack, we have the symbol of World Scouting. It's pretty awesome! And this flag has been traveling all the way from England and for a short stop here at Kilke.
And in less than a year, it's going to be raced in the southern part of Sweden at the 22nd World Scout Jamboree. Awesome! Yeah, it's all this. And we are aiming for about 35,000 participants at this camp. And that reminds me, Hugo, we have a challenge for the Finnish Scouts and Guides. Tell them about it. Yeah, we're about 30 Swedish Scouts at Kilke, but we want you to be 30 times as many. We want 900 Finnish Scouts there. So please give us 1,000. Oh, what a great challenge. I believe that they can make it. I'm pretty sure you will. But how many of you have already signed up? Raise your hand if you signed up. Oh, yeah, good, great. But for all of you who haven't signed up, it's you have until the 15th of August. And now we're going to teach you 2 typical Swedish things that you have to know to go to Sweden. The Well, of first course. one is that you should know how to say welcome to Sweden, but in Swedish. And the Swedish sentence is välkommen till Sverige. So word by word, repeat after me. Välkommen till Sverige. Great, and now the whole sentence. We're gonna count to kolme and then we all say it together. Yksi, kaksi, kolme. Woo, really That sounds great. Woo! That sounds really great. And now we have the second task for you to make. So it's the Swedish rocket. We do it very often at big camps. But then we're gonna need some help from our Swedish friends. So please come up on the stage. And by the way, just get up. You have to do it together. So stand up, please, Stand everyone. up, Kilke. Everyone, stand up. We start. Great. Great. Well done. See you in Sweden. And by the way, don't forget your Macapussis. Thank you for a wonderful week. Ladies and gentlemen, Scouts and Guides, be prepared to sing along with the best parts of the song competition, the Battle of the Choirs. Hyvät naiset ja herrat, minä damer ja herrer, lauletaan vielä yhdessä parhaat palat kuorosodasta. Ensimmäisenä Lappa!
Mikä mulla on? Ei mikään. Kompparia, valmistautukaa sitsileihin lähtöön. Aikaa 2 minuuttia. Jatkakaa.
vuonna kivikausi, kesäpäivän seisaus. Ihminen ei ollut vielä kovin kaksinen. Nälkä oli ainainen vieras ja marjoja kovin vähän. Outo esine kivessä. Kukaan ei tiedä miten tai mistä se oli siihen joutunut. Emme mekään. Rituaali, joka oli toistunut, emme edes tiedä kuinka kauan. Emmekä miksi. Vähitellen taidot alkoivat kehittyä. Opittiin liikkumaan vartioissa. Syntyi partio ja partiopuukko. Myöhemmin keksittiin tuli.
Meillä on metsässä nuotiopiiri, missä kuusten kuiske soi. Kipunat kohti tähtiä kiiri, lähipuutkin punervoi. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Tuli leiskuen nuolevi puuta, häny verhoo metsän maa. Jutut kuulemme, huudot vaan muuta, sydän syttyy tuntemaan. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yön yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yön yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Ja kun himmenee hiipuva hiilos, ja kun laskee lauha yö. Viime kauhosta harrasoi kiitos, pyhä Yrjön kutsuu työ. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yön yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Ja me muistan sankariaikaa, sadun tekoa tunnemme taikaa. Ja kun laulumme yön yli kiiri, ja kun hongat huminoi. Hyvää päivää. Minä olen tutkimusmatkailija Hemulus Kumulus ja olen lähettänyt itseni tänne mielenkiintoiselle tutkimusmatkalle. Olemme juuri saapuneet tänne partiolaisten... Olen kuullut, että täällä saattaisi olla uhanalaista partiolaislajia. Tämä on Evon aluetta. Meillä on täällä, olen tullut pyydystämään partiolaisia. Heitä on tavattu täällä kauan sitten, mutta minulla on täällä haavi, jos he ovat aivan pikkuruisia. En ole varma millaisia he ovat. Jos he ovat aivan pikkuruisia, minulla on haavi, jolla voin pyydystää heidät. Sitten, jos he asuvat maan alla, minulla on tällainen pönttö, jolla voin savustaa heidät ulos sieltä uloistansa maan alta. Sitten minulla on täällä vesiliskojen pyydystykseen tarkoitettu verkko, jolle voin pyydystää heidät, jos he ovat tuolta, jos he asuvat vedessä. Tässä tosiaan on partiolaisten perustarvikkeita. Olen Hillevi Suora ja tosiaan metsästämme partiolaisia. Partio perustettiin yli 100 vuotta sitten ja se rantautui Suomeen 100 vuotta sitten. Ja minulla on täällä vielä tällainen suuri teltta. Jos he ovat yli 4,7 metriä leveitä, niin silloinhan minulla on tämä teltta, johon voi sitten pyydystää heidät tähän. Onkohan tässä kaikki tavarat? Missä on mun kompassi? Hello, Kilke! Onks ollut kivaa? Mikä on ollut parasta? Niin meistäkin! My name is Janne. Tässä on Janne. Ja tämä kaunis poika tässä vieressä on Eero. Ja nyt kun te tunnette meidät, niin mekin haluttais tutustua teihin. Kun me lasketaan 3, niin huutakaa oma nimenne. When we count 3, yell your own name. 1,
2, 3! Ei kuulu, otetaan uudestaan! Pekka! Tuolla oli ainakin Sara. Mä kuulin Elina, Terhi, Kari. Michael! Mahtavaa! Ihan mahtavaa! Meillä on ollut täällä niin kovat harjoitukset, sähköt meni koko leiristä. Mutta onneksi te tulitte nyt tänne paikan päälle. Hei, pidetään kivaa tää ilta! Partio 100 vuotta! Aikamoinen matka. Miettikää mitä siihen mahtuu. Maailma on muuttunut täysin, mutta partio menee ja porskuttaa. Täysillä ja kasvaa koko ajan enemmän. Woo! Hei! Nostakaa käsi ylös, kuinka moni täältä on ulkomailta? Janne hei. Sun pitää sanoa se englanniksi. Mun pitää sanoa se... Eihän ne ymmärrä. How many people is out of Finland? How many people is out of Finland? Hei kaikki suomalaiset! Annetaan älyttömän isot uploadit meidän ulkomaisille vieraille. Thank you game! Woo! Hei, meillä olisi pari pyyntöä teille tänään. Aina, kun te kuulette lavalta tai meiltä, että kuuluu lapa, niin lapa huutaa lapa! Missä lapa on? Aina kun lavalta kuuluu tuikku, niin mitä tuikku tekee? When somebody say raffu. Ja mitä sanoo pöpö? Entä Kalevo? Hyvä. Ja vielä yksi muistutus. Aina kun näemme kappaleen sanoja screenillä, lauletaan mukana, eikös vaan? Ja vielä olisi yksi iso pyyntö. Laittakaa kaikki... Ei muuten, nyt mä tiedän. No, ei mennä vielä eteenpäin, koska partio täytti 100 vuotta. Niin tehdään yksi juttu vielä. Okei. Okay. Jaetaan teidät vielä yhteen sektoriin. Te siellä, näin. Te huudatte onnea. Te siellä, vaan. Te siellä, paljon. Ja kaikki yhdessä, partio. Kokeillaan. Janne näyttää. Hei, nyt mä menen ihan sekaisin. Tästä pitäisi syntyä joku biisi, mutta me ei osata viittoa sitä. Auttakaa meitä! Woo! Yeah! Hei! No. Hei, nyt, oota. Nostakaa kaikki oikea käsi ylös. Laittakaa toinen käsi korvalle. Nyt Hymistää. Nyt on yhteys, Eero. Saatteko te yhteyden? No, mulla on yhteys. Onko sulla yhteys? Mulla on yhteys. Hemulus cumulus! Hyvää päivää täällä Hemulus Kumulus. Olen juuri kipeämässä korkealla tornin huipulle. Olen täällä löysin hyvän tornin, josta voin tähystää partiolaisia. Ja minulla on haavi mukanani, jotta voisin sitten pyydystää heidät, jos sellaisia satun löytämään. Olen nyt täällä 2 kilometrin korkeudessa ja olen vaeltanut 12 tuntia putkeen. Olen aivan juuri huipulla. Ilmanala on todella ohut. Nyt pääsin tänne vihdoinkin. Oho.
Oikeastaan ensimmäiset partioleirit pidettiin jo vuonna 1910 kesällä, jolloin teltat olivat tukevasti maan pinnalla. Pidä huolta itsestäsi ja niistä, jotka kärsii. Anna apu sille, joka eläkseen sen tarvii. Muista, vielä rakentaa, missä kotimaahan sortuu. Koita niitä rohkaista, jotka päätöksissään torjuu. Sillä jokainen, joka apua saa, pidä huolta luonnosta, se susta huolehditaan. Pidä kiinni päätöksistään, niistä voimaitään. Muista, vanhukset ei kuulu vanhainkotiin. Toimi niin, eteen nuorukaiset joudu uusiin sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, pidä huolta luonnosta, se susta huolehditaan. Pidä kiinni päätöksistään, niistä voimaitään. Muista, vanhukset ei kuulu vanhainkotiin. Toimi niin, eteen nuorukaiset joudu uusiin sotiin. Sillä jokainen, joka apua saa, sitä joskus taivuus antaa. Taivuus antaa. Hiljaa. Suomi vuonna 1933. Maa oli vielä kovin takapajuinen paikka ja raskaan pula-ajan kourissa. Partiolaisten tukija, kunniapartiolainen suuri marsalkka tervehtii ystäviään. Ole valmis! Partioliikkeen isä, lupsakka englantilainen, saapuu kunniavierailulle. Huomio!
Tästä päivästä lähtien ovat partiolaiset aina tervehtineet vasemmalla kädellä ja käyttäneet partiovyötä. Nohevimmille myönnetään myös Mannerheimin solki. Myöhemmin keksittiin vasemmanpuolinen liikenne. No, hyvää päivää täällä Hemulus Kumulus. Olen juuri lähtenyt tällaiselle partiolaisten perinteiselle 80 kilometrin uintimatkalle. Täällä näin lähdin juuri, olen nyt juuri Pitkäniemen järvessä. Syvyys on keskimäärin noin 2000 metriä. Ja tämä kuhisee pirajoita ja krokotiileja, mutta minun kehittämäni nerokas uintityyli kyllä karkoittaa ne kaikki pois. Eivätkä he uskalla tulla minun luokseni. Tästä näin jatkan, tämä on vasta alkua, jatkan Tenojokeen ja siitä sitten Itämerelle ja Itämereltä Viron puolelle. Ensimmäinen tällainen perusmatka, uintihaikki, järjestettiin 1922. Ja siellä oli 10 ihmistä lähti sinne ja 11 heistä hukkui. Mutta kyllä minä jaksan täällä. Tämän järven keskisyvyys on 3 metriä. Uintimatkan mittatohtorissa on noin 80 metriä. Ja tosiaan pirajoista ja krokotiileista ei ole tietoakaan. Pirajoita ja krokotiileja. Täällä kyllä pois. Kun Heikki kyllä. Ja on pakko päästä suihkuun kyllä. Janne, mulla on semmonen olo, että toi Hemuluskumuluksen faktat ei aina ole ihan täysin kohdallaan. Nimittäin mulla on semmonen muistikuva, että silloin kun toi 80 kilometrin Evon kuuluisa haikki aloitettiin, niin 10 osallistui sinne, mutta 11 pääsi maaliin. Eero, sä oot aivan oikees. Mutta hei, oletko todellakin sitä mieltä, että ne piraijat ja allikaattorit oli ihan totta? No totta kai. Miksi muuten siellä olisi lossi? Hei, Janne muuten. No kerro. Nyt mäkin haluan kysyä sulta jotain. Mikä näistä ei kuulu joukkoon? Okei. Kalevi, kameli, kamera vai Kaleva? Musta tuntuu, Eero, sun kannattaa varoa, ettei tää homma lähde nyt lapasesta. Hei muuten, yksi juttu. Mehän ollaan hoidettu hygieniaa tällä aika kunnolla. No on, mä oon käynyt usein. Onko suhun tarttunut yhtään pöpöä täällä? Muu ei ole tarttunut yhtään pöpöä. Joo. Vaikka mulla on kyllä homma lähtenyt ihan lapasesta välillä. Joo. Minkälaiset lapaset sä haluisit joululahjaksi? No mä ajattelin, että mun iskelle voisi tulla mustat lapaset, äidille punaiset. Ei! Janne, kerro. Se on ihan mahtavaa, kun noi huutaa tuolla taustalla. Joo. Hei, nostakaa kaikki kädet ylös. Nostakaa kaikki kädet ylös. Janne, mene siihen eteen. Okei, mä oon haluan tässä. ottaa susta kuvan. Oliko mä näin? Sä oot noin. Ja nyt kato tänne. Joo. Kato tänne, hymyile ja sano tuikku! Tuikku! Mitä täällä nyt tapahtuu? Hei! Kilkkelän mä metsästän, tahdon saada saaliin. Turha koittaa estää. Edessä on kioski. Suuri kylmä kioski. Tahdon saada pehmiksen. Sieltä ei saa mansikkaa. Sieltä ei saa suklaata. Täytyy ottaa vanilja. Kilkkelän mä metsästän. Tahdon saada saaliin. Turha koittaa estää. Edessä on disko. Outo silent disco.
Tahdon leiri heilan. Tuota en voi yrittää, kun se on jo varattu. Tuokaan ei mua kuule, mut tuolla on kuulokkeet rikki. Kilkkeellä mä metsästän, tahdon saada saaliin. Turha koittaa estää. Olen syönyt liikaa. Täytyy löytää pajamaja. Tuolta niitä löytyy. Ovi auki. Anteeksi. Ovi auki. Anteeksi. Ovi auki. Ovi kiinni. Tämä on Biipi. Väinämöinen, tule välittömästi päiväkirjahuoneeseen. Väiski, vierelläsi on päähine. Ota se. Laita se päähäsi. Tehtävänäsi on pitää sitä seuraavat 100 vuotta. Mut eihän tää yltä ees korville. And that's all, folks. Kolmannella huudetaan kilke. 1, 2, 3. Kilke! Suomi vuonna 1995. Maa eli suuren nousun aikaa, ja kansalla oli kaikki voipa olo. Ympäri maailmaa niitti mainetta sudenpentukenraalien kolmikko. Kolmikko, ketju, jossa ei ollut heikkoa lenkkiä. Heidät tunnettiin nimillä Tupu, Hupu ja Keijo. Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee... Kipeää, niin ei haittaa! Ihanaa leijonat, ihanaa!
syntyi jääkiekko, joka... Ei, kun siinä syntyi partiohuivi, joka on ollut partiolaisen tunnusmerkki jo yli 100 vuoden ajan. Vasta myöhemmin keksittiin jääkiekko. Aika mukava ääni tolla tytöllä. Oho, todella pelottava tyyppi. Musta tuntuu, että me tultiin vähän liian aikaisin Me lavalle. tultiin ehkä vähän liian aikaisin lavalle. Me ei pystytä olemaan tuolla takana. Siellä on aivan mahtava tunnelma. Minkälainen tunnelma siellä edessä? Wow! Homma lähtee lapasesta ihan kokonaan. Täällä on siis todella raffumeininki. Kohta on kaikilla varmaan tuikut päällä. Ja sit mennään ihan Kalevaan. Ja päpät kotiin! Päpät kotiin! Vasta huomenna! Tiesit sä, Janne, että ensimmäinen Finjampore pidettiin vuonna 1979 ja sen nimi oli Karelia. Todellakin, Eero, mä tiesin sen. Mutta tiesit sä, että sitä ennen ja sen jälkeen niin kun oli Miilu, Tervasloisto, Tarus ja Kilke! Mikä se oli? Hei, niin. Mä oon kuullut pientä huhua, että tällä leirillä on tapahtunut kaikenlaista. Täällä on ollut kaikenlaisia tapahtumia ja alaleirejä. Mekin ollaan ehditty käydä katsoa. Mä oon nähnyt ainakin vesimaata. Mä oon nähnyt maamaata. Mä oon nähnyt pöpön. Sitten mä kävelin Kalevan läpi. Mut sitten mä kuulin, että täällä on kaikki tehnyt jotain yhteistä. Jotain rummutusta keholla. Hei, huudetaan kaikki tytti. Elina 1, 2, ja Katja. 3. Elina ja Katja. Ai niitä oli niin monta. Joo. Ota tuot. No niin, katsotaanpa sitten kuinka se rytmittely sujuu. Eli jokainen alaleiri vetää ensin sekä huuto että rytmi ja sitten pelkkä rytmi. No niin, raffu valmiina. 1, 2, 3. Raffu on koti, keskellä kilkettä. Fiilis on korkealla, silmässä pilkettä. Joo, sitten pelkkä rytmi. 1, 2, 3. Raffu on koti, keskellä kilkettä. Fiilis on korkealla, silmässä pilkettä. Joo, aika hyvä, aika hyvä. Sitten, onko lapa valmis? 1, 2, 3. Mato, sarvi, potkuri, leiri, mielen nosturi. Pohjoisesta tulimme, tullessamme sulimme. Lapa, lapa, lapata, lapa, joukko, papata. Ja pelkkä rytmi lähtee. 1, 2, 3. Mato, sarvi, potkuri, leiri, mielen nosturi. Pohjoisesta tulimme, tullessamme sulimme. Lapa, lapa, lapata, lapa, joukko, papata. Joo, hyvältä kuulostaa. Kaleva, ootteko valmiit? Yksi, 2, 3. Korpi taikka räme, Uusimaa ja Häme. Alaleiri mahtava, tässä huutaa Kaleva. Alaleiri mahtava, tässä huutaa Kaleva. Ja pelkkä rytmi. 1, 2, 3. Aina vaan paranee ja viimeisenä tuikku, ootteko valmiit? Lähtee 1, 2, 3.
tuiki, tähti suuri, tuiketta on siinä juuri. Tarmo meille tahdin näyttää, taika kaikki toiveet täyttää. Valon näyttää tuikku! Ja pelkkä rytmi, 1, 2, 3. Tuiki, tähti suuri, on siinä juuri. Tarmo meille näyttää, taika kaikki toiveet täyttää. Yes, voitte antaa itsellenne isot aplodit! Annetaan vielä meidän vetäjille isot aplodit! Hyvää päivää täällä Hemulus Kumulus. Olen juuri tulossa Kiinasta, kaivoin itseni reitin. Seurasin hajujälkeä Kiinaan. Löysin jonkunlaisen hajujäljen jostain pöpöstä. Menin Kiinaan, mutta siellä ei ollut, en löytänyt sieltäkään yhtään partiolaista. Tulin takaisin tänne. En kyllä enää jaksa etsiä mitään partiolaisia. Minä luovutan tämän huono tutkimusmatka. En minä niitä partiolaisia mistään voi löytää, kun en usko, että heitä on enää edes olemassa. Minä lähden takaisin Kiinaan. Ei näkemiin. Itse asiassa vaikuttaa varsin perinteikkältä, että partiolaiset kaivavat jokaiselle isolle leirille kuopan. Tämän kuopan ovat rakentaneet 5-11-vuotiaat pojat, joista kumpuaa jokaisen partiolaisen sisukkuus.
Uskomatonta. Beautiful. Okei. On tullut aika kiittää. Time to say thank you. Please welcome leiritoimikunta. Vähän huutoa. Kiitos! Thank you! Tack! Voi että kun emme me löydä niitä partiolaisia täällä metsää. Ei täällä ole muuta kuin eläimiä ja tulee sytytin noin. Kaikki sytytin tulee ja huono tutkimus. Älä teki siinä. Keitä te ootte? Kolmannella. Ootteko te partiolaisia? Ja mä löysin teidät kaikki ihan itse! Mä löysin teidät! Me löydettiin ne Hillevi! Keitä kaikkia täällä on? Onko alaleirejä? Onko tuikku? Onks täällä jotain sellaista kuin raffu? Entä onko lapa? Ja Kaleva voikin olla ihan hiljaa. Joo, Kaleva voi olla ihan hiljaa. Voi että kun hirveesti. Ootteks tekin kaikki partiolaisia? Tää on tosi mahtavaa. Mitä tässä tehdään? Tästä tohtori. Vasen käsi päälle. Näin, miten menee? Just noin. Näin. Heimo tervehdyks. Ystävyys ei raukene, vaan kestää ainiaan. On suuri silloin riemumme, kun jälleen kohdataan.
Mikä tunnelma. Aivan mahtavaa. Ihan tippa tulee linssiin. Katsokaa mikä tuli. Te ootte tehnyt ton. Te kaikki olette ollut mukana tekemässä noita tulia. Eikö se ole hienoa? Me ollaan kaikki yhdessä tehty tää koko leiri. Kylmät väreet menee, Eero. 11 000 ihmistä samaan aikaan täällä. Wow! Huudetaan kaikki yhteen ääneen, Kilke! Kilke! Aivan mahtavan paljon ihmisiä, joita tekis mieli kiittää. Kiitetään eka kaikki toisiamme nyt! Kiitos! Ja vielä me haluttais, että antaisitte isot kiitokset koko tälle ohjelmatiimille, kaikille näille nuorille, jotka on ollut koko viikon täällä eikä missään muualla. Kaikille teknikoille, jotka on ollut täällä jumissa. Koko tälle lavalle ja koko leirille. Yeah! Ihan mahtavaa! Tää porukka, mikä on meidän takana, on itse suunnitellut tän iltanuotion. Ne on antanut aiheisiin kaikki aiheet. Wow! Nyt roihuu! Ja kun roihuu, niin silloin me otetaan vielä kerran bändi ja Kilke lavalle! Yeah! Mikä meininki? Ja hai kaikki ollaan mukana! Laiton partsa huili kaulaan. Olen siis valmis seikkailemaan. Lähdin mun kenien matkaan. Kaikki on täällä taas. Ja kovaa! Riemu valtaa meidän leirin. Tulkaa katsomaan nauru. Seuraa säkin kuulla voit sen. Hei Kilke! Metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylissä kulkee. Ja mukana kulkee Kilke. Metsässä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylissä kulkee. Taas ja uudestaan. Carefree, just like a trap. They got no worries, explorers, hanging out with us all. Explorers, taking care of business. They get the job done. Grown-ups, right there on call. If you want fun, here's that place. We got the spirit, hiking, singing, a time you won't forget. Hey, Kilke, make my heart right. We got the magic, Kilke, the tambourine, inviting you, Kilke. Make my heart right. We got the magic, Kilke, the tambourine, inviting you along. Uusi kavereita löysin, mut sukkani hukkui. Muistot takataskussa on. No niin, taputtakaa kunnolla! Kohta lähtö edessä koittaa. Justhan me tultiin vielä. Me näemme taas. Super leiri. Meillä täällä tulkaa katsomaan huippu hetket. Voit sä kokea ne kaikki mukaan? Kilke!
kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylissä sulkee ja mukana kulkee ilke. Metsästä kaikuu. Meistä se lähtee fiilis. Meidät sylissä sulkee taas ja uudestaan. Annetaan vielä iso aplodia meidän bändille, joka on soittanut täällä koko viikon. Hyvä Misu! Kiitos! Tilaisuus on päättynyt. Istutaan alas. Istutaan alas. And before we are leaving, I'm going to read a short announcement. A message from the Kilke International team. All international group leaders with home hospitality participants, please